Heippa taas! Perfektionismipuhe jatkuu tänään ja nyt näkökulmana on tavallaan minun oma tekeminen, varsinkin tämän kanavan ja videoiden tekemisen kannalta. Ö, isoin juttu, missä se nyt on tullut näkyviin ja missä olen sitä vastaan pyrkinyt aktiivisesti taistelemaan, on tämä oman musisoinnin julkaisu. Tein videoita tosi pitkää tavallaan sillä meiningillä, että en hirveästi julkaissut omaa, omaa, musisointia, koska tuntuu, että se mitä uskaltaa julkassa, niin se laatuvaatimus olisi jotenkin ihan älyttömän iso. Ja niin se nykyään tahtoo olla. Kaikki mitä tuolla niin kuin YouTubessa ja muualla näkee, niin on loppujen lopuksi aika niin kuin loppuun asti tehtyä. Äänenlaatu, kuvanlaatu on tosi hyvä, ja suuri osa niistä, jotka omaa tekemistä julkaisee, on jonkun jonkunnäköisiä oman alansa virtuooseja. Ja sitten tulee sellainen vähän niin kuin, se hämärtyy se ö, käsitys omista taidoista. Kun itseään jatkuvasti vertaa vaan niin kuin sellaisia, jotka on oikeasti virtuooseja, ja ihan hullun hyviä siinä omassa jutussaan, niin unohtuu se, että itsekin ehkä osaa, osaa jo jotain. Ja se kasvattaa sitä julkaisukynnystä aika paljon. Mietin silloin, että okei, jos julkaisisin jotain omaa tekemistä, niin pitäisi olla, no ensinnäkin kuvanlaatuhan pitää olla laadukas, eli se on vielä ihan oma juttuunsa, mutta sitten jos mietitään sitä tekemistä, niin pitäisi opetella tosi hyvin. Hän pitäisi olla virheetön tai lähes virheetön sen suorituksen. Minun pitäisi laulaa sekä soittaa vielä soittimia siihen mukana, sitten pitäisi miksata, jotta se äänenlaatu on riittävän hyvä, ettei kukaan pääse siitä tuolta valittamaan, että nyt ei ole riittävän, riittävän hyvä äänenlaatu minun kultakorvilleni. Tätä kun rupeaa miettimään, että kaikki treenaus, äänitys, kuvaus, miksaus, masterointi, jälkikäsittely, jos pyritään siihen, että se lopputulos on mahdollisimman iso, niin pieneenkin videon, niin siihen saa menemään siis tunti tolkulla sitä aikaa. Ja tähän en ollut valmis, niin en julkaissut mitään. Ja sitten jossain vaiheessa niinku hoksasin, että tämä on aika iso ongelma. Ja siihen lääkkeeksi tuli tämä tota, niin treeninauhat-formaatti, jossa nimenomaan taistelen vähän niin kuin kaikkea tätä laatuvaatimusta vastaan. Kun menen treenikämpälle, niin minulla on mukana puhelin ja kitar, joissa tapauksessa pian. Ja niillä saa tavallaan sellaisen realistisen kuvan siitä, miltä se musisointi kuulostaa. Siellä saattaa tulla virheitä. En ole treenannut kaikkia biisejä, päiviä, tunteja, vuosia, mitä siellä teen, vaan treenaan sen niin kuin sellaiseen kuntoon, että se on minulle itselleni antoisaa ja sitten otan vedon nauhalle. Ja siitä tulee mitä siitä tulee. Hirvittävän pelottavaa on ollut niitä jotakin julkaista, varsinkin nyt tämä viimeisin, viimosin, minkä olen tässä kuvaushetkellä julkaissut. Eli tuota, niin tämä Tame Impalan biisi, jossa lauletaan tosi korkealta pehmeässä falsetissa koko ajan ja se ei ole minulle missään nimessä sellainen niin kuin oma alue. En ikinä laula niin, mutta sitä biisiä oli tosi hauska treenata just sen takia, että se oli niin erilainen, mitä yleensä tekee. Ja vähän niin kuin pääsee kokeilemaan, että minkälaista olisi laulaa näin ja miten se oma taso siihen tavallaan riittää. Niin se oli antoisaa, mutta hemmeti pelottava. Ja kyllä Tuli jo ka kaiken maailman kauhukuvia päähän siitä, että minkälaisia kommentteja mahtaa tulla sellaisilta ihmisiltä, jotka ei itse tee yhtään mitään, ketkä tuolla vaan on pointtaamassa niitä virheitä, mitä kaikki muut tekee ja mitä kaikkea voisi tehdä paremmin ja mitä kannattaisi jättää kokonaan tekemättä, niin sain itseni jo aika ärsytyksen partaalle miettimällä tällaisia niinku skenaarioita, missä nyt ei ole minkäännäköistä järkeä näin niinku jälkikäteen ajatellen. Niin tuota, tuota, onneksi olen pystynyt sen kynnyksen ylittämään ja julkaisemaan näitä videoita. Ne on äänenlaadullisesti suht huonoja. Ne olisi paljon parempia, jos minulla olisi se äänityslaitteisto mukana, mutta kun se heti tuo sitä työtä niin paljon enemmän. Ja se ei ole se treeninauhojen pointti. Jos haluaisin tehdä niistä biiseistä sellaiset ns. oikeasti julkaistut versiot, niin sit voisin sen tehdä. Ehkä joskus teenkin, mutta treeninauhoissa on just se, että kännykkäkameralla ja sen mikillä kuvattua kamaa, niin kuin se olisi tavallaan oikeassa tilanteessa kuvattu, niin se, se on se niiden juttu. Ja se on mielestäni toiminut varsin hyvin siinä sen oman kynnyksen laskemisessa, ja omaa perfektionismia vastaan taistelussa. Tällaisia jorinoita tällä kertaa. Ei muuta kuin jatketaan eteenpäin ja taistellaan omaa rimaa ja perfektionismia vastaan. Moikka moi!